ในการถูกทำThank you.
Kahdenvälinen rangaistus syy kaapitus. Rangaistuksen alkuaika 10.12.
Miisa Trevola. Vaatii kuormaa 16.28. 2-0.
6, Tiina Pöyhönen. Vahti Pöyhönen, 4, Katja Penttä ja 20, Vira Kuppola. Vahti Voika, 23, 50. 21. Thank you.
Thank you.
poi c'è la prima nel Pelle di Monti. Thank you.
46-02. Yeah.
ja kaksikymmentä kaksi Henri Virtanen. Maaottelu-aika 50-50. 5-1. Thank you.
Thank you.